Traktorin killulta menossa tuolla paloautojen takana, eli saada traktorin vaakaan, eli takaa. Ja pyydetään käymään kesäkansliassa. Käykipä vetelemässä, samoin ilmoittautumaan tuonne. Nyt kuitenkin siirrytään palkintojen jakoon. Kolmonen. Matti Vittelen. Valtra hartuja meinattiin kyllä, mutta ei kyllä. Siitä katsellaan näin. Valtra hattu on kyllä ollut. Ja siitä kolme. Kiitoksia. Hyvä, että meni. Ja näin se torimies tuli palkittua siinä kirjoittaa. Mintään sisu E18, paikka 16.22. Ja toinen Aalto Jannetta Vollinna, Volvo 16, se sataa aika 13.13. Kuorma-autolta sitten ensi vuotta varten niin voi enemmänkin tulla osanottajia. Toivottavaa. Traktorivetoluokkiin seuraavaksi mennään luokkaan yli 30 vuotta veteraanit, alle 50 hevosvoimaa. Voittaja on Riski Haalainen. 16.97. Aika hyvin peijin. Oli siellä. Toinen Antti Rähtönen, Esitalo 18 tasan. Kulloa Antti sieltä eikä meillä ole. Kolmanneksi sitten internationaalilla Tomi Juutilainen. 18.57. No siellä. Onneksi olkoon. No niin, kiitoksia. Luokka yli 30 vuotta tehdään nyt. Yli 50 hevosvoimaa. Voittaja Joo Kosuhen, Lappeenrannan, 1253. Ja toinen Anssi Turunen, ajalla 1935. Kolmas Niko Löytiä, ajalla 2066. Superveteranit. Voittaja Tero Kosunen, aika 17.46. Toinen Itä Metto, 19.89.
väri annetaan. Onneksi olokuun. Onneksi olokuun. Todella hyvin. Luokka al. Kakkona oli Itämetso 1998. Ei ollut kaksituuta. Seinäsarjassa osallistujia. Luokkaalle 100 hevosvoimaa voittaja. Pasi Pulukkinen. Pasi Pulukkinen voittaja luokkassa. Alla 100 hevosvoimaa äkkiä kein. Onneksi olokuun. Hyvä, että pääsit minä katsoin, että Pasi rimmailla on tuossa päivässä, mutta taktikoitiin vaan loppuilla. Ja toiseksi Niko Lörkkäinen, 25.90. Kolmas Joun Pirkkiniemi. Kolme osallistuja oli tässä sarjassa. Luokka alle 130 hevosta. Yksi osallistuja siinä sarjassa on Petri Kosunen, aika 26.54. Tästä välikommenttina sanoo, että joka alkuus on nämä ilmat suosinut, kun alussa sanoin, että netissä näytyy 100, mutta netti ei tiedä mitä se tuli taas todistettua. Lapi ei kanki, mutta sillä ei hanki. Luokka alle 160 hevosvoimaa. Voittaja Tomi Juutilainen, 26.60. Toinen Petri Kosunen, 33.19. Numerolla kilpailut, mikä on Metsä kolmanneksi. Luokka alle 190 hevosvoimaa. Luokkaalle 190 hevosvoimaa voittaja on Mika Junnikkala Lemiltä, 24.67. Toinen Tomi Juutilainen, 27.90. Monessako luokassa? Onneksi olo. Kolmas Kalevi Viinanen, Savonlinna, 23.28. Luokka yli 190 hevosvoimaa. Voittaja Neukkala Eetu, 21.98. Toinen Mika Junnikkala, 24.23. Ja kolmas Tomi Juutilainen vaihteeksi 25.01. Pitäisikö se tässä vaiheessa sanoa, että mä kuuntelen Tom? Kiitoksia käynnistä ja tervetuloa jälleen ensi vuonna näille hyville ilmoille uudestaan. Näitä uskaltaa nyt jo luvata. 12 vuoden kokemuksella vettä ei ole saanut kertoa. Hyvää kotiin matkaa ja tervetuloa ensi vuonna uudestaan.